No missä ne ukkoset nyt sitten viipyy? Kyllä siinä on vähän sen näköistä pilveä on, että se voisi vaikka vähän jytkytelläkin jossain kohtaa. On sellainen hiostava meininki. Sellainen hiostava meininki on kyllä. Se on ihan hyvä, että vähän... Vähän on sellaista meininkiä. Ai ai. Meininkiä pitää olla. Otetaan vettä vähän se, että pärjätä. Tää on hyvä systeemi muuten loppupelissä pitää tätä systeemiä täällä kaapissa. Saa meinaa ihan sikakylmää vettä. Mutta myös saa sikakylmää viinaa, mutta on täällä hiostava ilma ihan oikeesti. Mietin tässä, että mitähän sitä nyt tässä saatana tänään tekisi. Pitää varmaan vielä mennä vähän tätä studiota testaamaan ja... Tälleen... Olis sellainen olo, että väsyttäis vielä kyllä kivasti. Onkohan mulle kukaan lähettänyt mitään? Jaa! On! Tässä on tota... Mä eilen kattelin tossa netistä, että... 20 eurolla saa semmoisen ukkossuojan. Ei vittu, miten nää pystyy tarjoamaan, saatana? Siis nää tarjoaa perkele täällä ukkossuojaa, ylijännitesuojaa, APC:n ylijännitesuoja, hinta 25 euroa. Eli siis käytännössä tohon vitun suojaan nähden, mitä nää tää lupaa. Et valmistajan vakuutus kytketyille laitteille 50 000 euroa. Eli toisin sanoen, tässä kohtaa mun pitää ihan oikeesti vittu tollanen ostaa. Heti seuraavista sossurahoista, saatana, niin... Mä en tiedä miten ne menee, mut siis... En tiedä vittut, miten jumalauta näillä on varaa. 20 euroa, 25 euroa, eli siis ei mitään. Siis ei jumalauta mitään, siis siihen nähden, että nää valmistaja... Joo, jytisee saatana. Kyllä, no mulla on tuolla jo omat laitteet, kyllä pääsääntöisesti tärkeimmät on irti. Mut siis... valmistajan vakuutus kytkelylle laitteelle 50 000 euroa. Sitten tietysti toinen homma on, että jos mä tollasia nyt sitten jossain kohtaa rupeen hommaamaan, niin kuin mä varmaan hommaankin, niin täällä on seuraava ongelmakryyni. Tai ei tää ongelmakryyni jo. Toi sähkötekniikka pitää tietysti suojata sitten siinä kaikki. Mutta sitten monet unohtaa sitten tän internetin täällä. Että täällähän tulee tätä saatanan puhelinpiuhaa pitkin, niin piikit ihan samalla tavalla. Ja voihan se kulkeutua tuolta verkkojohtoonkin pitkin se piikki. Että silloin täytyy tietysti tänne tehdä semmonen juttu, että tää koko nettihärdelli on omaa juttuaan. Totahan ei tarvi mitenkään varmennella, kun tää on langaton juttu, siihen ei tuu muuta kuin virta. Mutta tämä modeemi, sieltähän pääsee saatana hyväs lykys piikki, vittu verkkopiuhaa pitkin menee, hajaantuu joka paikkaa. Ja sit kun me lähdetään suojaamaan näitä, niin sitten meidän täytyy tietysti totta kai muistaa se, että joka ikinen verkkojohto, mitkä on kytketty suojaamattomia ja suojattuja, että se voi tulla sitäkin kautta se sähkö. Et kun lähdetään nyt oikeesti ajattelee,
eihän näillä silleen ole arvoa, kun mä oon ne rikkinäisenä korjannut, mutta vittu jos, siis mulle, sillä tavalla. Mutta jos me lähdetään ajattelemaan, että tällainen pitäisi tällainen tavara, tai siis onhan näistä maksettu siis silleen rikkinäisenä, mä oon aina silloin tällöin ostellut näitä jostain sieltä täältä, osa on löydetty ja osa on saatu lahjoituksena, että mutta tää saatana, tää on oikeastaan se hermokeskus kuitenkin. Että jos toi hajoo ukkosen takia, niin tällaistähän et nyt sitten ihan oikeasti saa mistään. Tai mistään, mutta olin kattovina, että tää olisi maksanut saatana $7,000 tuolla vielä tänäkin päivänä. Tää tiski. Siellä se jytisee. Sitten puhumattakaan kaikki nää tietokoneet, ne on dual core. Noin. Siellä se ukkonen alkoi jytkyttelee. Niin eihän nämä nyt maksa juuri vittuakaan. Ne on jotain pari 30, 40, 50 kappale. Mitä siihen maksaa? Kiintolevyt taitaa olla kalliimpia kuin tuon dual core. Ja toikin on 3.2 penan nelon. Mikähän toi on? Joku Pentiumihan toi on. Siellä on dual core. Vanha pentti. Mut siis kyllä mä sanon, että ongelmia tulee, että saatko 10 000 tällaista tavaraa kasattua. Mä luulen, että ei ihan helpolla saa. Et tota, jos 25 eurolla saa sen suojan, mä tarvitsen kyllä perkele, niin mun tarvii jostain nyt saatana saada sen verran kasaan. Kyllä ensi kesänä viimeistään on suojattu. Ois kiva kyllä, kun ois ylimääräistä rahaa. Siis ihan oikeesti ylimääräistä saatanan rahaa ja kunnon mittalaitteet, niin tilata tollasia ukkossuojia tohon saatana. Ja ihan ruveta painaa jännitepiikkiä sieltä läpi ja sitten hyvä mittari, niin tota. Mut en tiedä, täällä on tällainen yritys, mikä tää on itseasiassa Jyväskylän tietokonetohtori. Tää tarjoaa tällaista laitetta ja valmistaja lupaa. Ei toi mun mielestä kalliilta kuulosta. 25 € ja sinne kun kytkee tietokoneet perään, niin se antaa suojan sitten. Kyllähän tuolta sähköverkosta tulee, varsinkin maaseudulla. Ja vaikka toi sähkölaitos saatana väittää, että ei heidän verkostaa tuu mitään, että muuntajan läpi ei tuu, niin mä oon sitä mieltä, että kyllä sieltä saatana piikkejä tulee. Että tota, tää on upsin takana tää kone, että toivottavasti tää nyt sitten vittu räjähtää, jos on räjähtääkseen, niin räjähtää se vitun virtalähde sieltä. Siis toi upsi, mikä tuolla noin, tää ei oo suoraan verkossa edes. Taitaa olla muuten monitorikin upsattu. Paitsi toi Sony tossa. Joo, tällaista tänään. Toi on kyllä rohkea lupaus mun mielestä. En tiedä, olisi kiva tietää, miten toi toimii. Aina mä vähän epäilen, mutta eihän tuollainen APC-firma, niin sehän on kyllä saatanan upsivalmistaja, ylijännitesuojavalmistaja ja kaikkea. Kyllä kai noihin voi sitten luottaa. Mutta miten määritellään tuollainen valmistajan vakuutus kytketylle laitteelle 50 000 €, siitä voi tulla sitten se tappelu. Mut jos ne nyt oikeesti lupaa tollasen summan, niin silloin toisaalta niin voisi olettaa, että tollasta ongelmaa ei sitten edes tule, että tarttis lähteä tappelemaan. Mut tästä tietysti kaveri vastasi mulle mailiin, että mikään ylijännitesuoja ei ole 100% varmi, jos ukkonen iskee aivan viereen. Sekin on totta. Nimittäin, jos se ukkonen iskee tuohon 50 metrin päähän, niin se tarkoittaa sitä, että joka saatana johtoon indusoituu siellä ylijännitesuojan ulkopuolellakin. Kun mullakin on tuollaista saatana, saattaa olla tuollaista 7 metrin vetoa, 8 metrin vetoa upsista koneille 4 metriä, niin siihen indusoituu sellainen vitun jännite, että tota, se on ihan jotain uskomatonta. Niin, ja sitten toinen, mikä pitää huomioida, niin esimerkiksi noi antennit. Mä en tiedä, millä helvetillä noi on tuolla Digitan puolella tehnyt ton suojauksen, että niillä saa iskeä. Eihän niille mitään meinaa. Tiirismammastoakin iskee ukkonen jumalauta koko aika. Joka saatanan ukkosella iskee, niin ei siellä mitään. Mutta tällaisia kuvia näihin tunnelmiin ja tätä rataa, että
saattaa olla, että Pasi Viheraho tilaa tuossa jossain kohtaa, kun vaurastuu, niin tollainen 25 euron palikka. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.